Rane Tiainen on meikäläisen vieraana tänään Energy Illassa ja kundi on siis nelinkertainen fleerauksen Suomen mestari ja mitä sä oot osallistunut maailmanmestaruuskisoihinkin? Joo, 4 kertaa ollut tuolla maailmanmestaruuskisoissa ympäri Eurooppaa ja Aasiaa ja Jenkeissäkin tullut käyttöön, että ihan siellä täällä. Mikä se vakkaribaari on nyt, mistä sä voit tällä hetkellä niin kuin bongata ihan töistä? Mä teen itse asiassa tällä hetkellä freelancer-keikkaa, että mä olin aikaisemmin tuossa Onnelassa ja Tiikerissä tein niin kuin vakkarina, mutta tällä hetkellä mä teen niissä oikeastaan vaan sitten freelancerina ja sitten teen niin kuin yksityiskeikkoja. Okei, ja nyt on VIP bartenders vahvasti edustettuna myös talentissa. Miten tulee käymään? Tuleeko pullojen heittelystä niin kuin 30 tonnia taskuun? Toivottavasti. Että kyllä täysillä ollaan mukana ainakin. Että mikäli pullot pysyy käsissä, niin toivotan ainakin, että lähellä on. Huikeeta. Hei, nyt sä saat esittää. Meillä on nimittäin, Anssi voi näyttää, meillä on täällä toimituksen puolella osa jengistäkin paikan päällä. Niin tämmöistä meillä on täällä. Otetaan vieraan tähän. Woo!